Oi voi, tää ei oo kyllä nyt yhtään hyvä idea. Voi. Ei. Älkää tehkö niinku minä teen, vaan tehkää niinku minä sanon. Ja mä sanon, että älkää käyttäkö 1000 gemiä tähän. 1000 gemiä meinaa noin 60 €. Ja 60 € on kuulkaas paljon rahaa. Muistakaa, että mä saan tällä videolla todennäköisesti on 60 € takaisin. Viimeistään jos tsekkaatte nää mertsit tuolta lisätiedoista. Muuten mä en käyttäis todellakaan 60 näihin gemeihin. Mä oon Pranu ja tänään luvassa 50 megalipasta. Muista jättää like ja tilata kanava. Sieltä tuli meille gemit ja mä tein tän ostoksen tuolla Supercellin omassa kaupassaan. Linkki tuo lisätiedoissa sinnekin. Me saatiin Stardroppi ja vie parikymmentä jalokiveä ekstraa tohon päälle. Otetaan jalokivet ja Stardroppi. Jahas, harvinainen. Enkö saa mitään parempaa, kun käytin just 60 tähän. Niin kuin näette, mulla on yli 1000 gemiä tässä vaiheessa. Niistä menee 999 kipaletta kohta näihin megalippaisiin. 20 minuuttia enää aikaa ottaa toi. Tää tuntuu kyllä tosi pahalta. Jäiks mulla tänne lompakkoon mitään? No, kirjastokortti. Aletaan suorittaan. Pidetään silmällä paljon meillä on blingei, tehopisteet, kolikoit, gemei. Ja katsotaan paljonko meillä on sitten 50 megalippaa jälkeen niitä. Siitä lähtee 1000 gemiä. Voin luvata, että on ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun käytän näin paljon gemejä näihin. Ja oikeesti 60 on ihan super paljon rahaa. Älkää missään nimessä käyttäkö oikeesti tähän. Meillä on hei, heti tulos jotain ekstra spessua. Siis tää spessun määrä tän videon aikana tulee olemaan ihan käsittämätön. Heti me saadaan täältä Primolle, hei! Prinssi Primo. Tää on aika hyvä, tää on 5000 blingin skini tai 149 gemiä. Otetaan käyttöön, mulla ei hirveesti Primolle oo ees mitään, wow. Tää oli ihan superhyvä ensimmäinen lipas. Ja niinku näette, me saadaan aika paljon kaikkea muutakin täältä. Toivotaan, että nää on vörttejä. Sieltä tuli blingei, kolikoita. Näpytellään vaan eteenpäin, koska näitä riittää niin paljon täällä. Sieltä tuli minkäslaiset luutit. 10 gemiä jopa. Me saadaan gemeikin siis jonkun verran kyllä takaisin tästä. Mut muistakaa oikeesti, 60 € on ihan super paljon rahaa. Ja mä saan ne oikeesti takaisin tällä videolla hyvin todennäköisesti. Ja sen takia mulla on mahdollisuus laittaa näin isoi summi tähän peliin. Älkää luulko, että mä muuten laitan. Nyt on noin lätinät käyty läpitte tosta noin, niin keskitytään nyt luutteihin. Blingiä, kolikoita, 1000 kipaletta. Mulla on niin älyttömän paljon kolikoita, hienoja skinei, blingei ja vaikka mitä tän jälkeen. Tää on kieltämättä kyllä houkuttelevaa. Blingei, mä voin ostaa minkä tahansa skinin muuten tässä lopussa ja sehän me tehdään. Toistaiseksi on avattu varmaan joku 5 lipasta, mä en oo ihan varma. Ja on tullut yksi spessu juttu. Ja aika... samaa toistuvaa luuttihan täältä tulee. Tää on vähän mälsää, ehkä sen voi myöntää. Vanhoissa lippaissa taisi olla vähän kiinnostavampaa luuttia. Mut toivotaan, että me saadaan, nyt tulee muuten taas jotain spessua. Kattokahan tää, blingit talteen, tuplaajat talteen, 1000 kolikkoa. Ja ootteko valmiita? Täältä pamahtaa meille nimittäin... Frankille luolamies Frank. Oiskohan tää 2750 blingiä 79 gemiin, mut otetaan tää käyttöön. Mulle ei tosiaan Frankille hirveesti skinei oo, mut mieluusti saatas joku muu skini tolle Frankille. Me ollaan saatu nyt 2 skiniä, Primolle ja Frankille. Primolle tuli vähän harvinaisempi, Frankille ei niinkään. Kauhea määrä kolikoita. Mulle ei oo kolikoista kyllä pulaa ainakaan näitten jälkeen. Ja gemeekin tulee ihan okosti takaisin. 500 krediittiä. Kattokaas muuten, meneekö noin suoraan siihen maineeseen? Me päästään uudelle tasolle. Päästäänkö me jo punaiselle? Ei, ollaan tasolla 3. Mut mielenkiintoista, tuli tommonen emote, onpa hauska. Mä tykkään kyllä kerätä noita krediittejä tohon kuun maineeseen, mut ois myös ihan 1200 blingiä, jösses sentään. Tollahan saa jonkun yhden skininkin pelkiltään jo. Toi shortsi näyttää, kuinka kiinalaisessa braavalissa noilla krediiteillä voi avata megalippaita, niin se ois kans aika siisti tyyli. Ja mitä? 1 gemi tulee täältä, jaha, meikäläinen lähtee kyllä kotiin jo. Ei näitä kannata availla. Tai no kai ne kannattaa kuitenkin loppuun asti ehkä. Paljonkohan meillä on nyt? Olisiko joku 10 avattu? Voi olla, että on 20kin jo. Nyt näyttää jännittävältä jälleen kerran, mutta ei tullut mitään sen kummallisempaa. 500 krediittiä taas. Harmi kun noi ei mene mihkään Braavaleriin, mutta katsotaan jos me päästään siihen punaiseen kuuhun. Jos mä oon oikeassa, semmonen sieltä tulee varmaan seuraavaksi. Ja nyt on jotain spessua luvassa. Ootteko valmiita? Mun pitää nyt toivoa, mitä mä halusin. Mä haluun Frankille sen spirit.
Rabbit Night skinin. Ja me saadaan täältä Pennylle, ei tätä, tää on Jesse sittenkin. Tää on 1000 blingiä ja mä pystyisin ottaan tän ilmatteeks ton ihme creator jutun kautta. Mut sehän meinaa vaan, että on yksi kesä Jesse sit enemmän jaettavaksi teille katsojille. Joten tää oli ehkä ihan hyvä juttu. Se oli jo kolmas skini. Siis eikö täältä tuu oikeesti mitään sen kummallisempaa? No mitä täältä nyt tuliskaan? En mä edes tiedä. Tehopisteitä tulee, kolikoita, kaikkea mitä pelissä ikinä onkaan. Paitsi että varusteita saisi tulla myös. Ja hyperlatauksi, niitä ei ilmeisesti tässä oo. Ei ollenkaan näissä lippaissa. Yksi jalokivi, toi on kyllä kun löis märällä rätillä päin kasvoja. Tässä tuli 1000 kolikkoa meille jo, mutta ei muuten mitenkään kauhean kummonen luutti. 700 blingii, 11 tehopistettä ja 3 jalokiveä. Ja taas meni kyllä ihan hukkaan toi lipas. No, kauhean määrä blingejä joo. Kyllä siinä on aina yksi juttu, katsotaanpa. Mikä tässäkin on? 5 tulee, täältä tulee kyllä jotain spessua nyt meille. Tässä on varmaan tää spessujuttu on sit se isoin, joo. Mä väitän, että aina tulee yksi hyvä iso luuttimäärä. Ja katsotaanpa sitten jännityksellä. Me saadaan Primolle taas uusi skini, Rujo Primo. Tää on 2750 blingiä. Ihan siisti skini kyllä kieltämättä. Ai, ja onpa mielenkiintoista, että menee Primolle pääosin nää skinit. 4 skinistä 2 on mennyt nyt Primolle. Sitten lähdetään taas availeen. Tässä oli taas nämä flingit oli isoimmassa roolissa, joo. Turha se on kyllä jakaa enää tässä vaiheessa mitään oppeja ja koppeja näistä megalippaista, koska nää on lähtemässä just pois. Ja sieltä tuli, mikä tässä oli iso? Tässä ei ollut kyllä mitään mahtavaa. Voi kun tietäis paljonko näitä lippaita on jäljellä, mut ei mitään hajuu. Joten mennään vaan eteenpäin. 2100 XP-tuplaajaa. No tollahan me mennään kuulkaas kuuhun asti vaikka. Ja sitten, joo. Loput luutit olikin vähän mälsii. Sitten lähdetään katteleen, saadaanko me taas jotain spessua. Ei saada. Mä haluaisin kyllä niitä varusteita hyperlatauksiin, mutta niitä ei ole näihin lippaisiin laitettu valitettavasti. Ai. No niin, hei kamo, anna edes joku 1000 krediittiä täältä lopussa. 10 jalokiveä. Ei, nyt tarvitaan vähän parempaa luuttia. Me avataan 50 lipasta, me ollaan saatu 4 spessua juttua tässä vaiheessa. Toistaiseksi on ihan hyvä ratio, 1/10 lippaasta antaa ainakin jotain. Tää nyt menee, nyt otettiin kunnon mahalasku näissä luuteissa, 100 kolikkoa. Tässä ei ollut taas yhtään mitään, mutta sitten pamahtaa väkisi isoin luuttein. Kattokaa tää, 3 jalokive... Mitä ihmettä tää luutti oli? Siis en mä tämmöstä luuttia toivonut, kun mä 60 just laitoin tähän. No, ehkä se tästä vielä lähtee paremmaksi. Ei, lähti huonommaksi luutiksi. Mitä tän jälkeen tulee? Ei, nyt tulee joku... Mitä täällä tapahtuu? Lopeta nyt Brawl Stars, lopetat näiden luuttien antamisen. Mä tiedän, että täältä voi tulla yli 10 sisältöäkin, ainakin mä oon nähnyt. Nyt tuli 6, no niin kiitos, nyt me saadaan jotain spessua täältä sentään. Mäkin haluan jonkun 10 luutin lippaa. Mitäs me saadaan täältä? Brockille tulee tommonen skini. Hei, nää on näitä uusia. Näillä ei oo silleen hintaa, koska nää tulee vaan megalippaista. Mut niin kuin näette, me saadaan jotain spessua tänkin jälkeen, eli sieltä tulee toinen skini. Ja Rikolle tulee hei taas tää, joka tulee vaan megalippaista. Tää on ihan hauska, me saatiin niinku klassinen Rico-chetti meille. No niin, me nostin jo 6 skiniin tässä vaiheessa. Oon ihan tyytyväinen. Ja back to back skinit on aina aika siisti. Kattokaa nyt, 2 skiniä yhdestä lippaasta. Saadaanko lisää heti saman tien? Huonolta näyttää. Se näyttää ainakin siltä, että aina kun tulee yli 4 luuttia tuolta noin, niin se meinaa, että tulee jotain spessua. Katsotaanpa vielä toisen seuraavan kohdalla, että toimiiko se niin. Joo, tylsää luuttia tuli tuolta. Nyt tuli vaan 3 luuttia. Voidaanko me saada alle 3 luutista mitään spessua? Nyt pitäisi tulla spessua, kattokaas nyt. Jossain kohti NYT nyt alkaa vilkkuun toi, kyllä vaan. Me saadaan meidän 7. skini täältä ja se menee Jessille kanssa. Tää on nyt taas 5000 blingin tai 149 kemin skini, eli todella hyvä löytö. Ja mä en kestä, nää varmaan loppuu kohta, se tulee olemaan niin outo tunne. Mut Ritari Jessi, tosi siisti skini, mieluusti otetaan toi. Mulla ei ole Jessille mitään hienompaa skiniä, joten otetaan se myös käyttöön. 5000 blingin skini, aika hyvä. Ja taas tulee jotain spessua. Hei, tämähän on ihan mahtavaa. Nyt lisää näitä spessuja, spessujen perää. Ei tullu! Okei, mä luulin, että aina jos on 5 sisältöä, niin tulee jotain spessua, mutta ei tullu. Me saatiin 500 krediittiä kyllä tuolta. Ne menee kuumaineeseen. Ja sit klikkaillaan taas nopsaa tosta läpitte. Ja taas mennään uuden kimppuun. Kauhean määrä blingei. Mikäköhän
mitähän skini me nyt haluttais? Mulla oli täällä jossain lista. Mulla oli olemassa semmonen lista skineistä, joita mä haluun, mut mä en enää löydä sitä valitettavasti. Nyt on mennyt muutama lipas taas tosi vauhdilla tämmösillä luuteilla, aika mitään sanomatonta. Ei oo enää hirveesti kyllä lippaita jäljellä, mä voisin väittää. Siitä mentiin toinki läpitte noin nopsaa, muutamat gemit talteen. Mielenkiintoista nähdä, paljonko meillä on noita gemejä oikein tän jälkeen tullut takaisin. Et ei me nyt ihan kaikkee 999 gemiä näin me menetetty. Ehkä vaan joku 950 niistä. Jee, jahuu. Ja tommoset luutit taas tostakin. Come on, hei, pääosin tää menee nyt kyllä aika laihalla luutilla läpitte. Joo, no 500 krediittiä. Niitä tulee nyt lisää. Me päästään nyt jo aika pitkälle kuun maineessa, mut ei me olla valitettavasti vasta kuin puolessa välissä siinä. Sitten on 4 luuttia, jalokivet, blingit. Kauhee määrä oikeesti. Taas krediittejä. No nyt alkaa näyttää jo vähän paremmalta. Ei tarvita enää kuin tommonen 1000 krediittiä, niin me päästään mun mielestä punaiseen kuuhun. Ja se olisi kyllä aika siisti homma kanssa. Joo, hei, nyt ei tullut spessua. Me seistään tällä hetkellä 7 skinin kohdalla, joka on kyllä ihan jees. Se meinaa jo sitä, että yli 10 lippaasta on antanut mulle skinin. Hei, hei, nää loppuu ihan minä hetkenä hyvänsä. Älä nyt viitti. Lisää, please, nyt skinejä. Jaah, 3 jalokiveä. Ollut tosi kehnoa luuttia aina väliinsä, mutta kyllä se sitten tarjoilee jotain vähän jännittävämpääkin. Ai että, kolikoita, 500 krediittiä, okei. Tää olisi ihan erilainen kokemus käyttäjällä jo... mulla on kyllä ilmainen käyttäjä, mutta niinku se on ilmainen, siihen ei käytä rahaa. Mutta tää olisi ihan erilainen kokemus, jos mulla olisi vähemmän skinei, bravlereita, niin tää tulisi paljon enemmän kaikkea kiinnostavaa. Mutta kun mulla on kaikki, paitsi noit skinei mut puuttuu, niin sen takia tulee näin harvoin tavaraa mulle. Ainakin mä haluan näin väittää. XP-tuplaajia ja blingei. Noit XP-tuplaajia mä en haluaisi ehkä tässä vaiheessa noin paljon, koska Brawl-passi on jäljellä joku muutama päivä. Ai, nyt ollaan menty varmaan 10 lipasta ilman mitään spessua. Älä lopu vielä, se loppu, eikä! 16 500 blingiä, 10 000 kolikkoa, 300 gemiä, blingejä ihan hullu määrä. Näit blingejä me saatiin 14 260 9 kipaletta. Tehopisteitä tuli vaan 2099. Aika laiha saldo ehkä niiden osalta. Kolikoita 6938. Ja paljonkos näitä gemejä tuli? Me saatiin 25 gemiä ostoksen yhteydessä, joten ne pitää vähentää. Kyllä me saatiin peräti 213 gemiä takaisin tuolta. Se meinaa, että noin 15 eurolla tuli gemejä takas. Ja sit tosiaan 7 skinii saatiin, joista yksi oli luolamies Frankki. Mulla on nyt 2 skinii Frankille. Mä voisin ostaa täältä vaikka tän henkiritari Frankin. Miks ei? Otetaan tää. Tää on mun mielestä niin cooli skini. Siitä lähti 5000 blingiä. Meillä on nyt mun mielestä Frankin hienoin skini. Mä en oo tosin täällä Frankillä hirveesti pelaillu, mutta hoho, siinä on nyt Frankillä aivan mahtava skini. No sit me napattiin apulaisseriffi Brokki. Sit me saatiin kesäjesi, mahtava ajankohtainen skini. Ja sen lisäksi vielä ritari Jesse, joka oli se 5000 blingiä. Rikolle me saatiin tää lännen rikochetti klassi. Skini. Ja sit Primolle Prinssi Primo ja sen lisäksi vielä Rujo Primo. Mulla on Primolle aika paljon jo skinejä tässä kohti. Siinä oli kaikki skinit, mitä me saatiin, mut nyt on aika ostella vielä. Meillä on nimittäin täällä 11 000 blingiä. Mä haluun vielä jonkun hienon skinin täältä. Mä voisin ottaa täältä tyypeistä, joita mä pelailen nyt tosi paljon. Mä voisin hommata nyt ainakin Surgelle täältä tän skinin. Tää on mun mielestä niin siisti. Joten Surke saa nyt Kragen Surken täältä itellensä. Ai että, ihan superhienoja skinejä ollaan saatu tässä jaksossa. Tääkin on Supercell Make. Kaikki noi tekee noi yhteisö aika hienoja skinejä, wow. Siitä tulee Surkelle Krakeni. Tästä mä oon kyllä hypeissani. Ai vitsi, tolla pitää mennä pelailee. Ostetaan sitten pari tämmöstä halvempaa skiniä. Mä haluun Dionysos Angelon itelleni. Tää on mun mielestä tyylikäs. Mä tykkään kuitenkin Angelolla pelailla, joten saadaan se sieltä. Tää oli meidän 10. skini tähän jaksoon. Olympuksen legenda. Olisin voinut ostaa jonkun 5000 blingin skiniin, mut mennään mieluummin tälleen. Ja musta tuntuu, että mä haluan ehkä säästää loput blingi. Tossa ei ollut ihan mitään näin siistei skinei enää. Oi vitsit, nyt mä oon aika tyytyväinen, mutta tää tyytyväisyys ei tullu halvalla. Jos sulla on 60 ylimääräistä, mä suosittelen, että säästä se. Sitä ylimääräistä rahaa ei tarvi aina polttaa pois. Mä avasin noin 50 lipasta sen takia, että teidän ei tarvitse. Jätä like, tilaa kanava, ootte parhaita, nähdään taas seuraavassa videossa. Se on. Moi moi!